Se on kuule mun pesuvesi. Se on mun pesuvesi. Mitä sä laitoit sinne? Kukka. Mitä? Kukka. Mitä siellä on? Vai lusikoita? Onks nää sun? Hei, se ei oo muuten tiskivesi. Se on lattianpesuvesi. Te olette erehtynyt. Hei, täällä on sun lusikat taas. Sä oot nyt kuule erehtynyt, tää ei oo tiskihommaa. No, ehkä mun pitää vaan tyytyä. Huudappa toi. Huudappa se. Annakko mulle? Annatko? Anna mulle. Ai. Joo. No, annakko. Eikö se ollut vielä tarpeeksi? Anna mulle. Kiitos. Pitää vähän kuivata. Ei, sä otat sen takas. Se oli kyllä mun vuoro. Onkin pestävyy. Pitäisikö mun hakea toinen? Kulikasta vettä. Hei, se ei muuten ole kyllä oikein maukasta. Et sä juoda sen kaiken? Pekka Kantonen. No? Joo. Selvä. No mä yritän tässä. Tiina, Tyyni ainakin siivoo. Joo. Joo. Selvä. Joo, moi. Heiluttaa lippua. Sitten
kaurivaltin. Ja hän katsoi tästä punaista kirjaa. Ai. Hän niin saidi. Yep.